Moi! Tervetuloa kaikki. Tänään mä aloitan YouTube-kanavan uudelleen, koska viimeksi mä en löytänyt yhtään ainutta ohjelmaa, miten pystyy niinku silleen niinku nauhoittamaan. Sitten mä hankin tämmösen Mobisenin, niin sitten täällä pystyy hyvin nauhoittaa. Tommonen. Nyt mä aloitin tän uudestaan ja sitten nyt mä laitan tän nyt koko toi asuvyötä. No niin. Sitten rakennetaan. Mä oon sit vähän tätä pelannut, mut mä tiedän, mä nyt 13 level asteikkoa, eli mä oon joku 30 000 asukasta. Mutta no niin, mitäs tästä pitäis sitten tehdä? Ai niin tää rakennustarvikkeet. Mulla tuonne, mutta pieninen aloitustapa. Niin pitää laittaa nauloja tulemaan. Mä en siis voi näitä enemmän sanoa, oot valmiita pian, mutta mä en siis tästä luennon. Ootte pysäyttää pitää katsoa. Sitten kiinnostaa. Mä tiedän mitä nää näkee ulkoa. Nauloja taas ja sitten saadaan massia. Mitä sitä muuta sitten on valita. Pimeässä on pelottavaa sitten tavallaan ole kiltti. Ja sitten no laitan nyt ne joku tässä. Tosiaan vähän halvempi totta päivä. Sieltä oli vähän noin. Kai, en tiedä. Nyt se tulee. Teille tähkää, noniin. Kasvakaupunki tai kaupungista tavoitteet Italia. Rakennetaan tehdä, siellä tehdään sitä. Onko? Siinä on että myöhemmin. Ja takoin niitä. Ja voitetaan. Ei nyt voida perustella tehokkuutta. Ei tiedä. Pian on vielä kakkoselu. Täällä on aika hieman sitä. Meidän täytyy saada suihkumme toimimaan. No, laita sitä vaan valiten vettä. Siis mua saa niinku vähän siirryttää, ettei tää... Miten se on vähän siirryttää? Ettei tää niinku häiritse noin sitä... En mä saa sitä... Ja sit vesitalo, niin sit on... Siis tää on moottoritie, vaan tää on niinku ensimmäistä... Varsinkin moottoritie on aloitin ensimmäistä niinku asuntoa vasta. Mä katson Danielin kaupunki. Kuinka iso kaupunki. Meillä on niin tosiaan. Mä en siis tiedä, toimii siinä äänet, mun pitää katsoa täällä, ennen kuin ei ole sitä videota, onko tässä äänet päällä. Että ennen kuin oikeastaan äänet, mutta onko ne minkä laatusta. No, mennään kotiin. Lopetan vaan mä tein jossain 12 minuutin kuulosta. Tää onko suht hyvä. Mikäs mä äänettää sen nimeksi? Mä laitan tää eka ehdot, mutta te saatte sitä ehdottaa näitä nimiä. Mä laitan tää Summit 500 tän nimeksi. Mutta te voitte sitä ehdottaa tän nimeksi. Enintään kaupungissa valmis ensimmäiset hallintorakennusta maata. Kunnat. Juu, kunnan talo. Hintasatu varmaan. Juu, mä kattelu. Toi, ja se sieltä on petulu. Nyt pitää. Ja kun niitä toisen kaupunkiin. Päivä jälkeen. Onko? Se tulee nää alut. Kuten elämänsä niin läpi nää. Onko nää sitten niin? Onko? Hämmäs on ne. Mielestäni se tiedetään.
mitä vittu nää tehtaat tänne kauheiten. Sauvat. Kaasu. Kato vain pannaan. Siinä keuro. Unohdin. Nää SIM-kaasut tosi alkaita, niitä ei kannata tuhlaa. Nää on näitä, jotta pelattu Simsia tai MP Simsia, niin tää on näitä Simonen. Tällainen, että voisi ostaa jotain erikoistumista, miten tässä itse näin, jos ette tiedä, niin täällä näitä on se näin niin kuin näitä hiekkalanta vihreä vuoli, uhkapeli, maailmankin palvelta näitä. Ja sitten nää, siis noin, kun sä menet täällä on tää paikka. Ei tää, ei kuinka tää. Joo, täällä. Niin täällä saat näitä. Jos voit, kun voit. Näitä saat sitten niinku se ihan vaan, kun sä vaikka teet, kun sä saat laivan, sä voit aina viedä tällä kaikki raht ja kaikkea tällä, niin saat niistä vaikka kaiken muuta. Ja näistä, totta näistä, mitkä on katastrofihaasteita. Mut kuitenkin. Taas päivityönä. Jos se haittaa. Miten mun tohon jostain noin jostain? Ei tohon se. No. Tää tonne. No. Ei, tää menee niin lähellä. Ei voi mennä. Tuolla laittaa tää puista tuolla kunnan tuolla taakse. No. Asuntoja. Tuolla laittaa tuolla mitä puistoa ja tää mun laittaa. Kuitenkin. Noin. Sitten tuonne. Tuli terveyttä tehdä. Noin. Sitten. Liukeet. Et sä ole ihan häljessä tää, että koko ajan. Noin. 8 minuuttia tehty. Otetaan kuva, kun 4 minuuttia. Tehty pilkut. 2 metallia ja sitten 3 naulaa. Ei, otinko mä ammutin tätä tänne aikaan, mutta mä muistan itse. Otinko mä näitä? Pitää kulkkaa. Näin tuossa lahjan rasikka. Tuli jotenkin lahpaketin näköisiä. Ja otin kyllä. Kiitos. Noin 2, 3 naulaa. Ammuin. Mikä on? Takko. Ei tuu katsotaan. Niin. Miten tää on? Tää on toi 3 melanne ja yksi naula. Noniin.
Hmm. Right. Ma. Ei. Ei tukaan puutu. No niin. Kiitos. Hyvät. Oletko iloisia sitten puolesta niin mun näkemys? Tai meidän näkemys? Syö laamaa, mitä? Se on luketa kuutetteen lempiluokasta. Päiväiseksi laamaa. Mitä tää laama juttu oikein on? Onko joku vitsi? Läppä tässä ihmeessä. Simsissä. No niin. Siihen mä oon se. No niin, ja laamaa ja laamat on ihmiä takia. Suota, niin en muista. Eikö? No laitu. Tietenkin voisin käyttää näitä Simon kasseja, mutta en halua käyttää siinä näyttää. No niin. Kymmenten on ollut edistystä aikaa taloja. Tässä mä kiittää seurasta. Moi moi.